Oikein hyvää huomenta. Minä laulan tässä ne aamupalatelle minun inhokkikappaleeni. Mutta minä muutan vähän sanoja, ettei saa sitten loukkaannut. Minä en ainakaan loukkaannut. Muista tuhkimo lumikin ruususen varmaan. Ja punaa hilkan ja sudenkin harmaan. Mutta poro tää sulta usein unhohon jää. Jyri punakuono oli poro nimeltään. Ollut ei loiste huono, Jyri menen ämpään. Haukkuivat toiset illoin, majakaksi pilkaten. Tuosta vain saikin silloin Pekka pukki aatteen. Aatto ilta pitkä on, taivaan valoton. Jyri voisi nenässään valon tuoda pimeään. Jyri siitä asti pulkka pukin kiskoen. Johtaa se riemuisasti luoksellasten kilttien. Jyri siitä asti pulkkapukin kiskoen. Johtaa se riemuisasti luoksellasten kilttien. Että näin, toivottavasti kukaan ei loukkaantunut. Ainakin Saukkosen Pekka ei loukkaantunut tästä. Tänne, mutta hyvää joulun odotusta teille kaikille, siunattua joulua ja joulun aikaa ja muistakaa olla sitten kilttejä, että Pekka Pukki tuo teille lahjoja. Hou, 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 onko täällä kilttejä lapsia? Mitä näin? Ai nyt se meni Kustiks Kohoks ja Johanneksi, selvä. Hämää jaulua ja ammelen jaulta vuotta 2024. Aha, no hyvää joulua.